Jaa, syksy on tullut. Tai syksy on itse asiassa aika pitkällä. Nyt on lokakuun, mikähän olisi 20 tai jotain. Pitkästä aikaa Kymijoella. Hieno keli ja nyt olisi tarkoitus pari päivää täällä vähän meloa. Mutta silleen hauska homma, että Melomo lähetti paketin. Täällä pitäisi olla vissiin uusi backrafti. Semmonen, ei nyt prototyyppi, mutta tommonen niinku mallikappale ja sitä olisi nyt tarkoitus vähän myös testailla. Tuossa on toi Ahviankoski tossa lähellä. Meillä on vissiin 2-3 tuntia päivänvaloa tänään jäljellä. Niin käydään siinä Ahviankoskella vähän puljaamassa. Sitten nukutaan yö tässä laavun lähellä ja huomenna sitten sinne Pernoonkoskelle. Lähdetään katsomaan mitä paketissa on ja melontakamoja päälle ja vesillä. Rafti saatiin täyteen ja kaikki kilkkeetkin paikalleen. Malli on siis MRS Viking Self-Bailer Evo. Evo varmaan tarkoittaa niinku Evolution. Tää on Self-Bailer, ei ole mitään erillisiä aukkopeitteitä, vaan pohjassa on aukot, mistä toi sitten kaikki kyytiin tuleva vesi poistuu. Ja Evo-mallissa noi aukot on sijoitettu ihan tonne raftin keulaan ja tuolta pohjan puolelta ne on vielä peitetty tommosella lisäläpällä. Toi ratkaisu antaa varmaan jonkin verran lisää kulutuskestävyyttä, jos tulee vaikka lähikontakteja kivien kanssa ja saattaa jopa vaikuttaa sitten ton raftin runkonopeuteen melottaessa jonkin verran. Viking Evon mukana toimitetaan 5-piste reisiremmit, ilmatäytteinen ja säädettävä jalkatuki sekä tommonen foami-selkänoja, mitä tyypillisemmin ehkä näkee kovarunkosissa kajakeissa. Penkki on tommonen tosi pitkä ja se on myös kiinteästi tuohon raftiin asennettu. Ja siitä löytyy myös tommonen 5 litran vetonen säilytystila vedenpitävällä vetoketjulla. Toi melko iso ja ilmatäytteinen istuin antaa lisäjäykkyyttä ja parantaa sitten ton raftin käsiteltävyyttä koskissa. Viking Evo Self-Bailer on siis MRS ja Melomon yhteistyössä tuottama koskimelontaa suunniteltu backrafti, jota saa 3 eri versiona. Tämä testimalli on Elite, sitten on ISS-järjestelmällä varustettu malli ja sitten vielä Light-versio, missä noi tuubimateriaalit on vähän kevyempiä ja ohuempia. Dodi. Mutta ainakin tää kyytiin meno on helppoa, kun ei tarvitse ton aukkopeitteen kanssa säätää yhtään. Nyt on lämpötila varmaan alkaa olla nollassa. Aika monta kerrosta täällä alla, mutta on kyllä vähän vilu. Tässä on nyt eka pikku aalto, koskipaikka. Tossa on hyvä tommonen surffiaalto.
Niin, Ahvionkoski. Mukavia aaltoja. Lähdetään ottaa muutama kierros. Tää on mennyt ilman pakkaselle, kun huomattiin, että tuohon kansilaakun päälle on tullut jäähivettä. Sormet kohmeessa. Ehkä tuossa lämpenee. Käydään kokeilemaan. Yllättävän kova virta. Here we go! Virkistävää. Itse asiassa toi vesi ei oo paha, kun se on jotain 8 astetta. Ehkä tää ilma on se kylmempi. No nyt alkaa vähän valo loppua. Täytyy lähteä pystyttää varmaan leiriä. En ole ihan varma, että miten tästä sinne Kuovinkallion laavulle pääsee parhaiten. Pitäisikö se meloa tonne vastarannalle ja kävellä sieltä. Täytyy suunnitella. Tää olipa kivaa. Eli nyt samalla lailla keula ylävirtaan päin. Ja sit vaan rauhallista, mutta semmoista määrätietoista melontaa. Sitten me ei ajauduta niin kauas tonne alavirtaan. Jo lähdettiin lossaamaan sitten tosta kosken alta tonne vastarannalle. Katoin kartasta, että siellä pitäisi olla polku. Ja näköjään on laittanut GoProon väärinpäin päähän, niin vähän pimeätä kuvaa. Päästiin vastarannalle. Siellä oli aikamoinen kaislikko siitä lävitte. Mitäpä se ei melontaretki olisi ilman pientä petsaamista. Pienet rymyämiset ja tosiaan jonkinlainen polku tuolla olisi pitänyt kartan mukaan kulkea, mutta ei kyllä onnistuttu sitä löytämään tuolla pimeässä. Ja siinä sitten jonkinlaisia sieniä kyllä löytyi. Lähti mukaan. Jonkin aikaa sitten samoiltiin ja päädyttiin onneksi sitten sille hiekkatielle, mikä vie sinne Kuovinkallion laavulle. Tie löytyi. Halleluja. Leirissä sitten kuivat kamppeet päälle ja heti vähän nuotiota pystyyn ja ruoan laittoon. Tehdään pastaa. Oli noita suppiksia jo otettu mukaan. Tää on nyt tämmönen 2 sienen pasta. Sitten on chorizo-makkaraa tossa tulossa. Varmaan maistuu.
Yö oli aika kylmä. Nyt on kyllä kaunis päivä tulossa, ihan kirkas taivas. On täällä vieläkin pakkasta varmaan pari astetta. Aamupalat syöty, aamukahvit vielä ja sitten kamat kasaan ja lähdetään ajelemaan tonne Pernonkosken suuntaan eli vähän alavirtaa. Eli vielä melonta hommia tiedossa. Kyllä. Joo, päätettiinkin tossa, että käydään vielä pyörähtää siinä Ahvionkosken kautta, kun se nyt on tossa matkalla. Siinä oli ihan mukavia aaltoja ja siinä oli myös hyvä paikka kuvata siinä rannassa. Niin Ahvionkoskelle vielä pieni ekskurssi ja sen jälkeen sinne Pernolle. Noniin. Taas on räfti täytetty melontakamat päälle ja sitten mennään. Eli Ahvionkoski. Otetaan muutamat vedot tässä. Hieno keli.
reskuuttaminen ainakin, siis self-reskuuttaminen helppoa, kun ei oo tätä aukkopeitettä. Korvatulpat ois jees. No niin, tulipa taas puljattua. Hauskaa oli ja pitää varmaan sanoa jotain tästä raftista. Otetaan plussat eka. Tosi helppo mennä kyytiin, kun ei oo aukkopeitettä. Sitten kun toi penkki on tommonen tosiaan iso ilmapatja vaan tuolla alla, niin siinä saa tosi nopeasti se istuma-asenno. Materiaalit tuntuu tosi vahvoilta, ainakin verrattuna siihen mun omaa Alligator 2S, niin tässä on vissiin aika paljon paksumpi tää ponttoonin materiaali, pitäisi kestää kiviä ja oksia ja kaiken näköistä. Tuntuu aika helposti hallittavalta, selvästi toi ilmatäytteinen pohja tekee siitä jäykemmän. Et nyt vaikka täällä ei ollut mitään tavaraa kyydissä, niin tuntui sellaiselta, miten sen sanoisi, no hyvin hallittavalta. Tuommoista pehmeäpohjaista backraftia selkeästi niinku ketterämpi ja helpompi hallita tuommoisessa niinku virtaavassa vedessä. Sitten en mä tiedä, ei tässä nyt hirveästi moitittavaa, mutta ehkä noi reisiremmit, mä en oikein itse sitä kiristyssysteemiä oppinut. Varmaan kun ne kerran laittaa silleen niin kuin sopivaksi, niin ei niitä tarvitse sitten enää säätää. Ne nyt oli jotenkin ja kyllä nyt pysyi ja ihan hyvältä tuntunut. Niin ja sitten tää säilytystila täällä pohjalla, tää oli mun mielestä niin kuin hieno ja innovatiivinen ratkaisu. Tän näkyy toi ilmapatja, eli se siis täytetään täältä. Täällä on venttiili, kun tän T-sipin avaa, niin tänne saa esimerkiksi, on täällä termari, jossa on kuumaa mehua. Toisella puolella on kans tilaa, että sinne saa X verran tavaraa. Ei mitään isoa, mutta sellaista ehkä mitä tossa melon aikana tarvii. Tää malli ilman ISS-järjestelmää varmaan on ihan tämmönen koskipuljaus lautta. Mut sitten voisin hyvin nähdä sillä ISS-järjestelmällä, jos olisi tää, niin voisi tehdä semmosia pidempiäkin monen päivän melontaretkiä, että sais tavarat tonne ponttoonin sisään. Kiitos vielä Melomolle, että sai testikäyttöön. Tää oli ihan siisti. Mutta tää melontaretki alkaa nyt olemaan tässä. Lyödään kamat kasaan autoon ja lähdetään ajelemaan Helsinkiin päin. Nähdään taas jossain muualla. Hei hei!